No niin, murmelit, olisiko teillä kellään kevarikorttiikään asti vuosia ja kevarikorttia? Mä sain hienon, mikä tää on, Yamaha YBR 125, nelitahti, teiden mahti, ei voida öljyä mitään, mä ostan siihen uuden akun. Korjaan ton vilkun, mulla on tällaisia pallopäävilkkuja. Neljä sarja, ne on kuin kotarin vilkkuja. Valottalaa, lokarit on hienot. Onks toi jalka jotenkin? Ei oo. Mä en tajua mitä naruu tuolla, saatana. Ei, no tämän saa 500. Tää on hyvä peli. Ainakin se kulkee. No, järehän sit kävi työpäivä, sen mä oon käynyt vielä. Niin, Jere sanoi, että 100 se kulki. Kyllä se riittää tollaselle vittu. Ei se voida öljyäkään mistään. Täytyy käydä vaan pesemässä vaihtaa noin pallovilkut vähän kirkkaimpiin, ehkä. Ellei sen heti satu menemään tuossa kaupassa 500 €. Paperit tulee torstaina. Voi tulla hakemaan. Kaikki toimii. Pelaaja paukkuu. Vittu kun ei viitti itse ruveta kevarilla ajelemaan, mulle riittää noin Baudian mopot. Tää on 96 vuosimalliltaan. Ja täytyy käydä korkeapaine pesurilla vetelemässä se ihan puhtaaksi ja laittaa sinne uusi akku. Missähän se muuten edes on? En ole edes ruvennut etsimään vielä, enkä kerkeekään. Ei mulla muuta, se on morjens. Tain ottaa nyt muutaman valokuvan tästä näin ja laittaa nettimoton myyntiin. Moro!